Kyllä. Muutama kerran poliisille jossain. Mä kuvaan tuota televisiota. Joo. Hyvä GTA sekoilu, sulla on aseita. Odotaan, että poliisi menee. No tietysti. Sitten ryöstät ton auton. Mitä pallosit tulee? Juokse! Joo, siitä vaan. Lähde karkuun. Sitten auto. Get in the car now! Bye bye. Ajaa! Mitä tuolla meni ambulanssi? Ambulanssi, kato. Kuvataan vaikka jonkun aikaa. Mä en tiedä kauan. Mä en voi zoomaa. Katsotaan, seurataan kaahailevaa ambulanssia. Let's move with it. Sekoambulanssi. Deal with it. Wow. Kaahataan. Pidätetään kaahailevaa ambulanssi. Mä menen vähän lähemmäs. Ja mä istun tähän, niin mä saan hyvän kamerakulman. No ihan sama se kannas. Kato nyt. Mulla on hyvä kamerakulma. No. Mä en oo niin pitkällä. Minuuttia 20 sekkaa kun anna. Mä sain tietää, mistä saa rifla, mutta sinne ei oikeasti pääse ilman jetpackia sellaista. Paitsi jos hankkii jostain helikopteri tai lentokoneen. Saisiko radio hiitee? Sitten haluatte varmaan nähdä hienon esityksen, kun auto räjähtää tuossa. Hyi perhana. Monen auton räjähdys. Se oli hieno näytös. Hyi perhana räjähtää uudestaan. Katsokaa. Noin. Ja sitten sieltä tulee hullu ambulanssi yrittämään pelastaa näitä, mutta minä tapankin ne. Kyttä peräs! Koko helvetin hullu. Anna vaan ensiapua niille. Anna tuohon ensiapua. Asui johonkuun, ne edes verta. Niin, sä asut sen toiseen kuskiin. Mitä siellä on äijä sisällä nukkumassa? Kato nyt. Se kuoli. Se nukkuu siellä. Hyi perhana on vähän. On vähän. Helpotulla on päivä. Kellokin on tuon verran täällä. Kannattaisi varoa pikkasen. Siinä on taas hieno räjähdys. 2 tähden kytät tuossa. Haluaa nähdä räjähdys. 2 tähden kytät tulossa. No, ette nyt tule levyttämään. Noin. Tää on kiva räjähdys. Joku tulee vissi kyttä. Hieno näkymä. Vissi kyttä tulee. Sieltä mitään kyttiä tulee. Mikä toi ääni sit on? Varo, ette tuu ette naamaa. Se on tää paloauto, mistä tää ääni tulee. Ottakaa tekin vähän tulta munille. Tulta kikkelille. Oi perhanaa. Mikä nyt tuli? Mitä hittoa? Ai niinku täällä tappaa mut. Sitä saa pistooli ja pampu. Ja hienon movon. Votskarihan se on. Wow! Let's go! Varo liekkei. Hän tulessa. Haluatteko nähdä paalan moottoripyörän? Varmasti todella hieno. Kohta räjähtää. Tänne kerran. Jätkä sammuttiin tuleen. No se on oikeassa. Tuo oli kyllä hieno stuntti. Ei tää sille, että silloin kun mä tuun tänne joskus, niin tää sille tututaan tosta videota. Sitten pistetään tätä GTA San Andreas sekoilua. Oi! Woo! Hei, mitä sujuu? Mitäpä mitään. Hyvin vähin. Joo. Tässä on nyt niin
niinku Kimi ja Juuso. Juuso pelaa GTA San Andreasia. PlayStationilla. Onko pakko sanoa? En halua tiedä. Mitä toi pollari tulee päin? Huono! Minun nimeäni ei saisi sanoa. En voi editoida sitä pois. Sulla on 3 tähän. Joo, kukaan nyt sitä ei. Perhana se. You're arrested! Siinä. Tämä on kivaa. Motherfuckers! Din, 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 din. Ai nyt mä tiedän. Sä et edes näyttää, sä oot musta. Joo, silti mua en tykkää. Yeah! Ei ne sua löydä. Miksi jos sinne näkyy sinne oikeasti siinä videossa ripauskaan minusta, niin se ei mene minnekään YouTubeen. No sä näyt mustana läikkänä. Kumminkin minun nimeänikään ei saisi sanoa siinä. Ei kuka tiedä, että oot sinä. Maailmassa on 1 000 000 Juusoa. Tuli vaan mieleen. Mä haluan, että siellä on ketään minun luokkalaista. Sehän minä pelkään. Tää on korppaliisi minä. Kohta on 10 minä mennyt. Kuva tässä. Perhana sun haulikko. Äly, pitää. Ei! Ja se oli siinä.